asti turvavyö kiinnitettynä, kunnes kapteenimme sammuttaa turvavyön merkkivalon. Ole varovainen, kun avaat matkatavarahyllyn, ettei tavaroita putoa. Voit ottaa lentotilan pois päältä mobiililaitteestasi. Muistathan, että tupakointi on kielletty koneen ulkopuolella. Finnairin neuvon ohjaasti puolesta toivon, että viihdyt kanssamme tänään. Tervetuloa pian uudelleen. No welcome to Rovaniemi. Please remain seated and keep your safety belt fastened until our captain switches the signs off. When opening an overhead locker, please